No niin, tässä Jami Kuparinen Häkkiradio tätä takahuristusta Next Generation eventistä. Mulla on Ville Manninen, miesotteli pääottelussa Tuomas Simola vasta 20 minuuttia, eli täydet ajat meni. Kerros fiiliksiä matsista. Ihan siis ihan loppuhan mä nyt oon, että mitä mä sanoisin. Kivahan se oli, mutta ihan sipissä nyt. Että. Tiukka matsi oli, siinä oli hyviä paikkoja molemmilla. Kerro vähän tunnelmia sieltä matolta. No siis, mä ajattelin siinä alkuun, niin kun saikin muutama kerran huijattua Tuomasta, mutta sitten siinä lopussa mä tiesin kympikohdalla, että mun paukut on ohitte, että nyt vaan passaillaan. Ja sitten Tuomas ottikin sen selän, kun se on mun paras paikka huilata aina toi, jos mä oon matossa, niin antaa kaverin tulla vääntää päältä, niin mikä siinä ollessa. Oliko missään vaiheessa semmoista tunnetta, että sä olisit pulastusmatsissa? Ei missään vaiheessa. No mitäs ajatuksia sus herätti, kun sä sait kutsun tänne? Siis kunnia-asiahan tää oli, että kyllähän mä painin ketä vastaan tahansa niin koska tahansa, paitsi ainakaan muutamaa kuukautta, koska mä oon ihan loppu nyt, että semmoista. Ja mitäs mieltä tykkäsit tästä konseptista, tämmönen superfight-ilta, 20 minuuttia submission only ottelu? Siis tämähän on niinku parasta, mitä brassijutsuilla lukkopainille voi niinku tapahtua. Loppuu tuo pistekyttäily ja tuommoinen OK tuli vähän tylsä matsi meillä, mutta se palataan niinku juurille näistä, että haetaan niitä lopetuksia sitten ja pitkä erä ja ei mitään etuja tai pisteitä tai tuomaripäätöksiä tai mitään tällaista, vaan niinku lopetus on ainoa, mikä niinku merkitsee mitään. Että. Eli kiva oli ja tulisit uudelleen? Joo, kyllähän mä voin painia, mutta täytyy nyt vähän aikaa palautella kroppaa. Että se on kuitenkin 7 vuotta tavallaan joutenoloa takana, että no 7 vuoteen urheilu on kyllä höntsäily, mutta nyt kun joutui pari kuukautta tähän reenailemaan, niin mulla on niin kuin kroppa ihan rikki. Hyvinhän se meni. Mun mielestä oli tosi viihdyttävä matsi. Oli kunnia nähdä sun paluu taas kehiin. Niin, kiitos. Legenda Ville Manninen.